Mun kuvat liittyy lavastetun valokuvan traditioon ja sitten kuvataiteessa niin kuin asetelman perinteeseen. Et kysymys on tavallaan siitä just sitä asetelman tekemisestä, et ei pelkästään linnun kuvaamisesta, vaan siinä on ne muutkin elementit. Siinä on joku teline ja sitten siinä on kasvi ja sitten tavallaan pitää saada ne kaikki osat toimimaan keskenään. Mitäs sä kirjoitat siitä ylös? Oliko se minkä vuotinen tai? Se oli nuori lintu. Nuori lintu, joo. Oli syntynyt tänä kesänä. Sä voit laittaa siitä tänne, vai mittaatko sä vielä? Ei. Ei päästetä sit vahingossa karkuun. Se on nyt oikein ainukainen. Joo, näitä pyrstöjä. Kuvaushetki on tosi erityinen, koska niin harvoin olen nähnyt niitä lintuja niin läheltä ja niin pitkään pystynyt tarkkailemaan niitä sillä tavalla, että ne on siinä vaan niin kuin metrin päässä suurin piirtein. Mä oon ollut tosi yllättynyt niistä monista yksityiskohdista ja kirkkaistakin väreistä ja jostain pienistä pisteistä silmän yläpuolella tai pyrstötiaisilla on semmoinen keltainen, vähän niin kuin luomiväri silmä yläpuolella ja sitten toisaalta ihan sellaisesta ruskeista ja harmaistakin sävyistä, että ne yksityiskohdat voi olla todella hienoja. No niin. Sillä on hienot siivet. Kuusitiainen. Kato, se on ärhäkkä. Nokkimammo.